And so we are this morning in the chapter when Jesus meets the woman of Samaria. Ja tänään ollaan siinä luvussa, kun Jeesus kohtaa samarialaisen naisen. And this section contains one verse that summarizes the gospel. Ja tämä jakso käsi pitää sisällään yhden jakeen, joka oikeastaan summaa yhteen koko tämän evankeliumin. It's in verse 10. Ja se on jakeessa 10. Jesus said, if you knew two things. Siinä Jeesus sanoo, jos sinä tietäisit kaksi asiaa. You need to know two things. Sinun täytyy tietää kaksi asiaa. He said, if you knew these two things, you would ask God. And he sanoi, että jos sinä tietäisit nämä kaksi asiaa, sinä pyytäisit Jumalalta. And he would give you living water. Ja hän antaisi sinulle elävää vettä. So what are these two things? No mitkä ovat nämä kaksi asiaa? First of all, if you knew the gift of God. Ensinnäkin, jos tietäisit Jumalan lahjan. And if you knew who is speaking to you. Ja kuka se on, joka sinulle sanoo. You would ask God, and God would give you living water. Sinä pyytäisit Jumalalta ja hän antaisi sinulle elävää vettä. So that is a summary of the message of John chapter 4. Tässä nyt on käsiteltynä tämä koko Johanneksen evankeliumin 4. luku. So let me ask you, Esa-Pekka, to read from verse 1 down to verse 26. Ja luen jakeesta 1 jakeeseen 26. Kun nyt Herra sai tietää fariseusten kuuleen, että Jeesus teki opetuslapsiksi ja kastoi useampia kuin Johannes, vaikka Jeesus ei itse kastanut, vaan hänen opetuslapsensa, jätti hän Juudean ja meni taas Galileaan. Mutta hänen oli kuljettava Samarian kautta. Niin hän tuli Sykar-nimiseen Samarian kaupunkiin, joka on lähellä sitä maa-aluetta, minkä Jaakob oli antanut pojalleen Joosefille. Ja siellä oli Jaakobin lähde. Kun nyt Jeesus oli matkasta väsynyt, istui hän lähteen reunalle ja oli noin 6. hetki. Niin tuli eräs Samarian nainen ammentamaan vettä. Jeesus sanoi hänelle, anna minulle vettä. Sillä hänen opetuslapsensa olivat lähteneet kaupunkiin ostamaan ruokaa. Niin Samarian nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, pyydät juotavaa minulta samarialaiselta naiselta? Sillä juutalaiset eivät seurustele samarialaisten kanssa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos sinä tietäisit Jumalan lahjan ja kuka se on, joka sinulle sanoo, anna minulle juoda, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Nainen sanoi hänelle, Herra, eipä sinulla ole ammennusastiaa ja kaivo on syvä, mistä sinulla sitten on elävä vesi? Et kai sinä ole suurempi kuin meidän isämme Jaakob, joka antoi meille tämän kaivon ja joi siitä, hän itse sekä hänen poikansa ja karjansa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jokainen, joka juo tätä vettä, janoaa jälleen, mutta joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se ei ikinä janoa, vaan se vesi, jonka minä hänelle annan, tulee hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Nainen sanoi hänelle, Herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi janoa, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Jeesus sanoi hänelle, mene kutsu miehesi ja tule tänne. Nainen vastasi ja sanoi, ei minulla ole miestä. Jeesus sanoi hänelle, oikein sinä sanoit, ei minulla ole miestä, sillä 5 miestä sinulla on ollut, ja se, joka sinulla nyt on, ei ole sinun miehesi. Siinä sanoi totuuden. Nainen sanoi hänelle, Herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat kumartain rukoilleet tällä vuorella, ja te sanotte, että Jerusalemissa on se paikka, jossa tulee kumartain rukoilla. Jeesus sanoi hänelle, vaimo, usko minua. Tulee aika, jolloin ette rukoile isää tällä vuorella, ettekä Jerusalemissa. Te kumarratte sitä, mitä ette tunne. Me kumarramme sitä, minkä me tunnemme, sillä pelastus on juutalaisista. Mutta tulee aika ja on jo, jolloin totiset rukoilijat rukoilevat isää hengessä ja totuudessa, sillä sen kaltaisia rukoilijoita myös isä tahtoo. Jumala on henki, ja jotka häntä rukoilevat, niiden tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Nainen sanoi hänelle, minä tiedän, että Messias on tuleva,
Hän, jota sanotaan Kristukseksi, kun hän tulee, ilmoittaa hän meille kaikki. Jeesus sanoi hänelle, minä olen se, minä, joka puhun sinun kanssasi. Amen. Thank you for that illustration. Kiitos tästä kuvasta. And well, the first question we need to ask is, who is this woman? Ensimmäinen kysymys, joka meidän tulee kysyä, on se, että kuka tämä nainen on. You know that this, the first verse tells us that Jesus had to go through Samaria. Ensimmäisessä jakeessa meille kerrotaan, että Jeesuksen täytyy mennä Samarian kautta. That was not geographical necessity. Tämä ei ollut maantieteellinen pakko. If you go from Jerusalem to Galilee, you don't go through the hills. Jos menet Jerusalemista Galileaan, et mene vuorten ylitse. You go up the coast. Menet sinne ylös rannikolle. Or you go up the Jordan Valley. Tai sitten Jordanin laakso. Who has been to Israel? Kuinka moni on ollut Israelissa? Oh, a lot of you. Monet teistä. Anyway, you haven't been with me on my tour to Israel, so there's still chance. Sä et ole vielä ollut minun matkassani mukana Israelissa, sulla on mahdollista siihenkin. Who has been to Jacob's well? Kuka on ollut Jaakobin lähteellä? Yes, two of you, three. Muutama. Jacob's well is in Nablus. Jaakobin lähde on Nablusissa. You've been to Nablus, yes? Oletko ollut yes, siellä? Some of you remember now. And it's on the West Bank, it's a Palestinian city. Se on länsirannalla ja se on palestinalainen kaupunki. And when you go to Nablus, you go up a valley from the Jordan Valley, you go up into the mountains. Ja kun menet sinne, menet tätä Jordanin laaksoa pitkin ja vuorten kautta. So when Jesus said, I must go through Samaria, it was something in his spirit that wanted to meet this woman. Kun Jeesus sanoi, että minun täytyy mennä Samarian kautta, niin jotakin hänen hengessään oli se, mikä hänet laittoi tämän tekemään. The father was directing his son to meet this woman. Isä johti poikaansa kohtaamaan tämän naisen. She was a Samaritan. Nainen oli samarialainen. And the Jews did not mix with Samaritans. Eivätkä juutalaiset keskustelleet samarialaisten kanssa. They had different dress. Heillä oli erilainen pukeutuminen. Different beliefs. Ja eri uskomukset. And the Jews despised the Samaritans. Ja juutalaiset halveksivat samarialaisia. It's very similar between the Jews and the Palestinians today. On hyvin samanlainen tilanne juutalaisten ja palestinalaisten kanssa tänä päivänä. And just as a Palestinian would not like to go to a Jewish shop. Ja aivan niin kuin palestinalainen ei haluaisi mennä juutalaiseen kauppaan. So Jews would not like to go to a Palestinian shop. Eivät juutalaisetkaan haluaisi mennä palestinalaisten kauppaan. So when Jesus said to his disciples, we must go through Samaria. Kun Jeesus sitten sanoi opetuslapsille, että meidän tulee kulkea Samarian lävitse. Their faces became very long. Heidän naamansa venyi. This was not good news. Tämä ei ollut mikään ilouutinen. They didn't want to go there. Eivät he halunneet sinne mennä. Who were they? Ketä he olivat? They had been the 10 tribes of Israel. He olivat kuuluneet 10 Israelin heimoon. In 722 BC the northern kingdom had fallen. 726 pohjoinen valtakunta kukistui. The Assyrian empire from Nineveh had brought in people. Ja syyrialaisten valtakunta Niinivestä oli tullut ja vallottanut. Some had been taken over to Assyria. Osa ihmisistä otettiin Syyrian puolelle. And these people were the remains of the 10 tribes mixed with Assyrians. Ja nämä jäljelle jääneet olivat sekoittuneet niiden kanssa, jotka siellä olivat. And so now Jesus comes to this failed group of people. Ja niin Jeesus sitten tulee tämän epäonnistuneen ihmisryhmän luokse. And he meets this woman. He is at 12 o'clock, the middle of the day. Ja keskellä päivää hän tapaa hänet. The disciples are hungry. Opetuslapset ovat nälkäisiä. They leave Jesus. He jättävät Jeesuksen. And they go to look for bread from a Samaritan shop. Ja he lähtevät etsimään leipää samarialaisesta kaupasta. And the woman comes and is disappointed. Ja nainen tulee ja hän on pettynyt. Because she sees a man and a Jew at the well. Sillä nainen näkee miehen ja juutalaisen siellä kaivolla. And I have no doubt she didn't like men and she didn't like Jews. Ja ei epäilystäkään siitä, että hän ei pitänyt miehistä eikä juutalaisista. It's in this chapter that we read that Jesus had a word of knowledge. Tässä luvussa me luemme sen, että Jeesuksella oli tiedon sana. He knew her past. Jeesus tiesi hänen menneisyytensä. He said to her,
You have had five husbands. Jeesus sanoi tälle naiselle, sinulla on ollut viisi miestä. And the man you are living with is not your husband. Ja se mies, jonka kanssa nyt elät, ei ole sinun miehesi. It's not easy to know what this meant. No ei ole helppoa nyt ymmärtää, mitä tämä tarkoittaa. Perhaps it meant that she had been married five times. Voi olla, että tämä tarkoittaa sitä, että hän oli ollut aviossa viisi kertaa. And divorced five times. Ja eronnut viisi kertaa. And that she was now living with a man and not married to him. Ja että hän nyt eli miehen kanssa, mutta ei ollut naimisissa hänen kanssaan. Now to put it simply, this woman was a moral failure. Ja jos nyt sanotaan tämä yksinkertaisesti, niin hän oli moraalisesti epäonnistuja. Now divorce is a terrible and painful process. Avioero on ikävä ja tuskallinen kokemus. I have no doubt in the days of the Bible times, this process was very quick. Ja uskon, että Raamatun aikaan tämä prosessi oli hyvin nopea. A man married this girl probably when she was very young. Ehkä joku mies oli ottanut tämän tytön vaimokseen, kun hän nainen oli hyvin nuori. It was an arranged marriage. Ja se saattoi olla järjestetty avioliitto. It was not a marriage for love. Se ei ollut rakkauden tähden solmittu liitto. And so she was married probably the age of 15. Ja nainen ehkä meni avioon 15-vuotiaana. And maybe she was excited as a young woman finding this wonderful truth of marriage. Ja ehkä hän silloin oli vielä innostunut asiasta, että hän nuorena naisena pääsi avioon. We know nothing about her first husband. Emme tiedä yhtään mitään hänen ensimmäisestä miehestään. But we know that one day he sent her away. Mutta tiedämme, että eräänä päivänä mies lähetti tämän naisen pois luotaan. Maybe he said, I don't love you anymore. Ehkä mies sanoi naiselle, että en rakasta sinua enää. Maybe he said, you're ugly. Ehkä mies sanoi naiselle, sinä olet kauhea. You're stupid. Sinä olet tyhmä. I hate you. Minä vihaan sinua. Get out of my life. Lähde pois mun elämästä. You see this five marriages, five broken marriages. Huomaat nämä viisi särkynyttä avioliittoa. Is a history of deep pain. On tuskallisen kipeän historian kertomus. Deep rejection. Ja syvän hylkäämisen kuva. That is what sin does to people. Tätä synti tekee ihmisille. She belonged to a Samaritan race. Nainen kuului samarialaiseen sukujuureen. Despised, and she was divorced five times, doubly despised. Hänet oli hyljätty ja sitten hän oli eronnut, hänet oli kahdesti hyljätty. It's a surprise that the woman was alone. Se oli yllättävää, että nainen oli yksin. It indicates she had no friends. Se merkitsee sitä, että hänellä ei ollut ystäviä. She had no respect. Eikä kukaan, joka arvostaisi. She had a reputation. Hänellä oli maineensa. She was not a religious woman. Ei hän ollut uskonnollinen nainen. Because she knew that if anyone was rejected by God, it was her. Ja hän ajatteli, että jos kukaan olisi Jumalan hylkäämä, niin se olisi hän. And so here we have the woman of Samaria. Ja tässä meillä on nyt tämä samarialainen nainen. She comes to the well and finds Jesus at the well. Hän tulee kaivolle ja löytää Jeesuksen sieltä kaivolta. And so we have to answer the first question of this verse. Who is speaking to you? Niin meidän täytyy vastata tähän ensimmäiseen kysymykseen. Jesus said, if you knew, kuka sinä olet? The gift of God and who is speaking to you? Jos sinä tietäisit, kuka se on, joka sinulle puhuu? So who is speaking to this woman? Kuka siis on puhumassa tälle naiselle? Jesus said to her a very simple word. Jeesus sanoi hänelle hyvin yksinkertaisen sanan. He said, give me a drink. Hän sanoi, anna minulle juoda. Give me a drink. Draw some water for me. Tuo vähän vettä minulle. Now that's a very simple word. Tämä on hyvin yksinkertainen sana. And the word itself is not surprising. Eikä tämä sana sinänsä ole yllättävä. But what is surprising is the fact that Jesus had no racial prejudice. Mutta se mikä on yllättävää, että Jeesuksella ei ollut rodullisia ennakkoluuloja. And he had no gender prejudice. Gender, that's male chauvinism, male female. Miehen tai naisen sukupuolen välistä. In fact, the shock for this woman was ja shokki tälle naiselle oli tässä, that he respected her.
että Jeesus arvosti häntä. You know that God honors every human being. Jumala arvostaa ja kunnioittaa jokaista ihmistä. He speaks to you with respect and honor. Hän puhuu sinulle arvostuksella ja kunnioituksella. God does not despise anybody. Jumala ei hylkää ketään. It does not matter how bad our state. Ei ole väliä sillä kuinka pahassa jamassa olemme. God comes to speak up to us, not down to us. Jumala tulee puhumaan meille nostaakseen meitä, ei painaakseen meitä alas. And the first shock from this for this woman was that Jesus spoke up to her. Ja ensimmäinen shokki, minkä tämä nainen koki, oli se, että nainen puhui, Jeesus puhui ylös nostavasti tälle naiselle. And the second thing would be that she could feel the presence of Jesus. Ja toinen oli se, että hän saattoi kokea Jeesuksen läsnäolon. You know, human beings have feelings in their spirit. Tiedäthän, ihmisillä on tunteita heidän hengessään. We have emotions. Meillä on tunteita. I'm not talking about just emotions when I say she could feel Jesus. En puhu vain tunteista, kun sanon, että hän tunsi Jeesuksen. There is something in our spirit that can feel good and evil. Jotakin meidän hengessämme on sellaista, joka voi tuntea hyvän ja pahan. Now, many of us are frightened of our feelings. Monet meistä pelkäävät omia tunteita. I think the English and the Finnish are very similar. Englantilaiset ja suomalaiset ovat hyvin samanlaisia. We don't share our feelings openly. Me emme näytä julkisesti tunteitamme. You know, if you go to Italy and Spain and these countries. Jos menet Italiaan ja Espanjaan ja noihin maihin. Or Africa, everybody shows their feelings so openly. Kaikki näyttävät tunteensa niin avoimesti. Those poor people, we can teach them a few things, I think. No, noille ihmisille me voitaisiin opettaa muutama juttu. But we are very private, English and Finnish people, niin we don't share things. Sisäänpäin kääntyneitä, emme me jaa asioita. But your life is dominated by your feelings. Mutta sinun elämäsi hallitsevat sinun tunteesi. When you wake up in the morning, kun sinä heräät aamulla, you feel hope. Sinä tunnet toivoa. Or depression. Taikka masennusta. You feel sadness. Sinä tunnet surua. You feel rejection. Ja tunnet hylkäämistä. You feel love. Tunnet rakkautta. And every person underneath their mind has a heart. Ja jokainen siellä mielensä alla, heillä on siellä sydän. That feels things. Sydän, joka tuntee asioita. And I wonder what you're feeling this morning. Mietin, että mitä sinä tunnet tänä aamuna. Well, this woman could feel the presence of Jesus. Tämä nainen saattoi tuntea Jeesuksen läsnäolon. And one of the things she said was this. Ja yksi asia, jonka hän sanoi, oli tämä. She said, are you greater than our father Jacob? Nainen sanoi Jeesukselle, oletko sinä suurempi kuin isämme Jaago? Because when we come into the presence of Jesus, sillä kun tulemme Jeesuksen läsnäoloon, we come into the presence of greatness. Me tulemme suuruuden läsnäoloon. You know, when I think of, we've just had an election in the United Kingdom. Meillä oli just vaalit Britanniassa. Politicians fighting for votes. Poliitikot taistelivat äänistä. I don't know what elections are like in Finland. En tiedä, millaisia vaalit ovat Suomessa. But it was a dirty election. Mutta tuolla se oli likaiset vaalit. People spoke badly of each other. Ihmiset puhuivat rumasti toisistaan. Reporters accused politicians of lying and tricking people. Reporterit kertoivat, että tai syyttivät poliitikkoja valehteluista. You came away from this election feeling that there was no more respect to the nation. Kun nämä vaalit olivat ohitse, tulit siihen tuntemukseen, että Britanniassa ei ole enää minkäänlaista arvostusta. Who can you trust? Who can you believe? Kehen sinä voit luottaa ja kehen sinä voit uskoa? But when you come into the presence of Jesus, mutta kun sinä tulet Jeesuksen läsnäoloon, suddenly you come into the presence of total purity. Yhtäkkiä sinä tulet täydellisen puhtauden läsnäoloon. You come into the presence of a sinless person. Tulet synnittömän ihmisen läsnäoloon. She would feel this person without any depression in his spirit. Tämä nainen saattoi kokea persoonan lähellä, jonka hengessä ei ole minkäänlaista masennusta. With a joy, a hope. Jolla on ilo ja toivo. And an ocean of peace. Ja valtameri rauhaa. When we meet Jesus Christ, kun me kohtaamme Jeesuksen Kristuksen, we meet God in human form. Me kohtaamme Jumalan ihmishahmossa. It's as if we have gone into heaven itself. Aivan niin kuin me olisimme tulleet itse taivaaseen. Because Jesus is greater than heaven. Sillä Jeesus on suurempi kuin taivas. Jesus is what makes heaven heaven. Jeesus on se, joka tekee taivaasta taivaan. And when Jesus came down to this earth, ja kun Jeesus tuli alas tähän maailmaan, he came to bring heaven right close to people. Hän tuli tuomaan taivaan juuri tänne alas ihmisten luokse. In fact, even in this very meeting,
Ja jopa ihan tässä kokouksessa. Jesus Christ brings the very door of heaven to your soul. Jeesus tulee antamaan tämän taivaan oven sinun sieluusi. And the door is open. Ja tämä ovi on auki. And Jesus is the door. Ja Jeesus on se ovi. And this woman could feel the beauty. Ja tämä nainen saattoi kokea tämän kauneuden ja rakkauden. The peace. Ja rauhan. The joy. Ilon. Flowing through the open door of Jesus Christ. Joka virtasi siitä Jeesuksen Kristuksen avoimesta ovesta. She could feel the authority. Nainen saattoi kokea auktoriteetin. The calm. Ja rauhan. But most of all. Mutta ennen kaikkea. She could feel the grace. Nainen saattoi kokea armon. The acceptance of people. Ja ihmisten hyväksynnän. That God was speaking to her with grace. Että Jumala puhui hänelle armon kautta. Despite all her failure. Huolimatta kaikista hänen virheistään. God loved her. Jumala rakasti häntä. Jesus said, "If you knew who is speaking to you." Jeesus sanoi, jos sinä tietäisit, kuka puhuu sinulle. Who is speaking to you this morning? Kuka sinulle puhuu tänä aamuna? Is it an Englishman translated by a Finn? Onko se englantilaismies, jota suomalaismies tulkkaa? No. Ei. The Holy Spirit is speaking to us. Pyhä henki puhuu meille. The Bible is God's word. Raamattu on Jumalan sana. And breathing through the Bible comes the touch of the Holy Spirit. Ja tämän Raamatun henkäyksen kautta tulee Pyhä henki. There is a hand coming through the Bible. Käsi tulee ulos sieltä Raamatusta. And it tugs your heart, it touches your heart. Ja se koskettaa sinun sydäntäsi. Because God is speaking to us. Sillä Jumala puhuu. Jesus meille. Said, if you knew who is speaking to you. Jeesus sanoi, jos sinä tietäisit, kuka puhuu sinulle. Jesus in his majesty. Jeesus hänen kuninkuudessaan. He is God. Hän on Jumala. He is full of grace. Hän on täynnä armoa. This woman at the end of the conversation, keskustelun lopussa tämä nainen recognized that Jesus was Messiah. Tunnisti sen, että Jeesus on Messias. She was the first woman to recognize the Messiah. Hän oli ensimmäinen nainen, joka tunnisti Messiaan. The next question is, toinen kysymys. What is God's gift? Mikä on Jumalan lahja? You know, I love gifts. Minä pidän lahjoista. You know, I love it when somebody gives me a surprise gift. Minä pidän siitä, kun joku antaa minulle lahjan yllättäen. I had my birthday in January. Mulla on syntymäpäivä tammikuussa. We had a big party. It was my 60th birthday. Meillä oli suuret juhlat. Oli mun 60-vuotispäivä. And I had some gifts and many gifts. It was very nice. Sain monia lahjoja. Se oli oikein mukavaa. And then, after everybody had gone, sitten kun kaikki olivat jo lähteneet, my children remained. Minun lapseni pysyivät siellä yhä. And they said, "Dad, we've got a special present for you." Ja he sanoivat, isä, meillä on sulle erityinen. Now they bought a pen for me. It was just a pen. Ja he toivat minulle kuulakerkkikynän. If you know anything about pens, it was a Mont Blanc pen. Jos tiedät mitään kynistä, se oli Mont Blanc. I don't know how much it cost, but it cost a lot of money. En tiedä paljonko se maksoi, mutta hyvin kallis. When I opened this Mont Blanc pen, it was the most expensive present I've ever received in my life. Kun avasin tämän kynän, se oli kaikista kallein lahja, mitä olen koskaan saanut. My mouth fell open. I couldn't believe it. Minun suu loksahti auki. En saattanut uskoa tätä. My children had collected money together and bought me this pen. Lapseni olivat kooneet yhdessä rahaa ja ostaneet tämän kynän. It was an amazing gift. Se oli aivan valtava lahja. Now if I said to you, there's a free gift for you today. Jos sanoisin sinulle tänään, että sinulla on ilmainen lahja. Oh, you would say, is it chocolates? Kysyisit, onko se suklaata? Is it a Mont Blanc pen? Onko se tämmöinen Mont Blanc kynä? Well, what is God's gift for you? Mikä on Jumalan lahja? You know, I didn't know what that gift was. I opened it and en minä tiennyt, mikä se lahja oli, ja siinä se sitten oli. It was so expensive. Se oli niin kallis. And I put that pen now on my desk. Ja laitan nyt työpöydälleni tuon kynän. I'm frightened to use it. Ja olen peloissani, että käyttäisi sitä. But I've got it there. Mutta siellä se and on. I look at it. Ja katson sitä. And every time I look at it, I think of my children. Ja joka kerta, kun katson sitä lahjaa, minä ajattelen lapsiani. Jesus said, "If you knew God's gift." Jeesus sanoi, että jos sinä tuntisit Jumalan lahjan. What is God's gift? Mikä on Jumalan lahja? God's gift is living water. Jumalan lahja on elävä vesi. It's not just a little glass of water. Thank ei you so much. Ei ole pikku lasi vettä. It's living water. Se on elävä vesi. And of course, you know the Bible. Ja sinähän tunnet Raamatun. Sorry. Living water is the Holy Spirit. Sinä tunnet Raamatun ja elävä vesi on Pyhä Henki. It's the living presence of God. Se on Jumalan elävä läsnäolo. Now this
symbol of water tells us many things. Tämä veden symboli opettaa meille monia asioita. It tells us that God can be drunk. We can drink God. Se opettaa meille sen, että Jumalaa voi juoda. I can receive God just as I drink a glass of water. Minä voin vastaanottaa Jumalaa niin kuin juon lasin vettä. And Jesus is teaching us that when we receive God's presence, we must drink it. Ja Jeesus opettaa meille, että kun me otamme vastaan Jumalan läsnäolon, meidän tulee juoda sitä. Later on in chapter 7, he said, if anybody is thirsty, let him come to me and drink. Myöhemmin luvussa 7 hän sanoi, että jos joku on janoinen, tulkoon minun luokseni ja juokoon. And there is a faculty, there is a power in your heart. Ja sinun sydämessäsi on voima. To receive into yourself. Ottaa sinun itseesi vastaan. The very presence of God. Jumalan läsnäolo.